No niin. Nyt on ainakin kamera lähti pieniä ja nyt ne aloitan sen piähän. Piti ihan tarkistaa, kun tuossa aikaisemmin kuvasi. Venneltä, vesiltä tulin kotiin, niin järveltä, niin siinä matkalla kuvasin, niin rupesin sitten kotona, että siirrän koneelle siellä otan YouTube, niin eihän sillä ollutkaan mitään pätkiä, kun ei ole vittu kamera olisi päällä. Kyllä minä silloin laitan mukaan, mutta ilmeisesti en painanut tarpeeksi kovasti nappia. Perkele. No. Nyt se lähtee oli homma ainakin jatkumaan. Se hyrrä vapaa. Nyt laitetaan se hyrrä vapaa jakko ja otetaan nyt ensimmäisenä sitä 11-vuotiaista poikkoa, joka asuu tässä jossain naapurissa. En ole sanonut vielä vastausta missä, mutta jos sillä semmonen on, oliko se Aleksi-Pekka Niemi vai mikä, niin otat yhteyttä minnu Facebookin kautta vaikka. Niin minä sitten luovutan sulle vavaan ja näin nikkästi. Kyllä se ja niin minä ajattelin, niin tuossa on järkevin tehdä niin, että se on itse luovuttu, niin se mennään silloin ainakin oikealle henkilölle. Koska jos se lähettää vaan jonnekin, niin sitten se saattaa mennä vaikka jollekin karvasuiselle ukolle. Että ihminenhän kyllä netissä on valmis huijomaan ilmaisen tavaran eestä. Onhan se suomalainen, jos jonottaa vaikka gigantista 3 tuntia ilmaista ämpäriä, niin kyllä se virvelivapaus on pankin etten tekee vaikka mitä. Kyllä. Semmonen kanava, ennen kuin minä unohan, niin kahtakepa semmonen kanava kuin FinTop 5. Minä voin laittaa linkin, kun voi tekemisen dokumentti. Vähän niin kuin dokumenttia selostaa. Vaikka, että siinä oli vaikka esimerkiksi semmosia videoita oli, että Estonian turmasta siitä 5 oudonta seikka. Ja aina kaikkia niin kuin 5 oudonta tai kahtokke itse kyllä te huomautta, mutta hyvä, erittäin hyvä kanava. Suosittelen. Semmoista kun tekisi kanssa, niin sarjamurhoista on mielenkiintoinen tehdä semmonen 5 pahinta tai 5 sairaanta sarjamurhaajaa. Onhan niitä vaikka ketään, no Iceman on ainakin yksi, mutta Iceman ihan nyt periaatteessa on palakatappaja. Richard Kuklinski. Kurlinski, kun se on vaan Kuklinski. Sitä kannattaa katsoa ainakin sitä Kuklinskista, niin mikä Ruklinski se olikin, niin YouTubesta löytyy varmaan Iceman nimelläkin sitä haastattelua, kun se on vankilassa. Minä joskus aiemminkin tannut mainita siitä, niin siinä on kyllä jäätävää ukko. Ja se on jännä nyt periaatteessa siinä, että se on tehnyt sen ihan puhtaasti rahan takia. Perhe, että pystyy perheensä elättämään, sillä on perhe ollut tärkeä, niin sitten se lopulta se tarina päättyi niin, että sehän lipsui vähän sitten, mutta sittenhän se tappoi niitä työnantajiakin, niitä mafia-ukkoja rupesi liistimään, kun ne rupesi uhkailemaan sen perhettä, niin se mafia kootti piste palakatappajia sen perheen ja se tappoi nekin. 100 tai 200 ihmistä, jotka se on pistänyt poliisista lähtien kylmässä. Se on melko jäätävä kaveri, kyllä se huomaa niistä kun haastattelusta, niin onhan siinä sillä niin vissiin, jotta kaikillahan niillä melkein on nulla sarjamurhoilla ja tämmöisillä niin lapsuudesta tullut, että traumoja niin kuin tälläkin oli. Kertoo niistäkin ja sieltähän ne lähtee varmaan monesti ja mutta se oli se yksi juttuhan se on kanssa, minkä se kertoo, että rupes niinku
kenet sen piti tappoa, niin se rupesi rukkoilemaan. Ja jumalata, niin se oli mennyt tuolille istumaan ja sanonut sille ukolle, että saat 10 minuuttia aikaa. Rukkola jumalata, että käske jumala tulla ja estää minua, että minä en ammu sinua. Sitten se sanoi, että 10 minuuttia meni ja jumala ei tullut ja hän teki sitten, ampui sen ukon. Se on ainakin siinä haastattelussakin se kertoo sen ja sitten eniten mitä se kulma kattuu, no haastattelussa kertoo, niin on se, että se on lyönyt veon jonkun kanssa. Että kauanko mennyt kun kuollo ihmisellä, niin se on ampunut niinku sitä ukkoa kurkku. En muista kauanko sinne meni, mutta useampi minuutti ja se on lopulta niinku sitten tukehtunut. Oma verreensä tukehtumalla kuollut. Mutta siitä se on yksi, mitä suosittelen niin kahtomaan, niin tutustumaan siihen ukkoon. Ja kahtomaan sen elokuvan. Mutta saarena, kenetkä minä tiedän, niin on... En muista se nimeä, mutta se on ollut semmoisessa muallastalossa töissä se ukko. Ja siinä alussa siihen taloon on kuulunut kaksi lasta, tyttö ja poika. Sitten se on se ukko, niin päättänyt vaan, että tullut mielihalu, että haluaa syödä sen talon tytön. Onko se 10-vuotias ollut? Ja se on valahdellut sille talon emännälle, että äitille, että se viepi sen syntymäpäiville sen oman niinku sukulaistytön syntymäpäiville sen niihin tytöön ja se on vienyt sen, mutta se on vienytkin sen sitten semmoisen aatiotalloon ja mennyt sisälle itse, heittänyt itsensä alasti ja sitten se on kohtunut sen tytön sisälle, tyttö on huutamaan, sitten se on kuristanut sen ja palotellut. Ja siitä on sitten mennyt ainakin 7 vuotta aikko, niin se on lähettänyt kirjeen sinne se tytön äitille. Ja siinä kirjeessä se on kertonut yksityiskohtaisesti sanasta sanna, mitä se on tehnyt 2 viikkoa. Muun muassa se on 2 viikkoa syönyt sitä tyttöä. Se on yksityiskohtaisesti kertonut, mikä kohta sitä oli parasta. Oliko persekannikka ollut paras kohta? Ja kirjeen lopussa se oli sanonut, että että älkää huoliko, että teidän tyttö kuoli neitsyytenä, että se ei ollut raiskannut sitä, että se oli ainoastaan vain tappanut ja syönyt. Mutta se jää kiinni sitten. Kiinni, kun se lähetti sen, että se pystyi jäljittämään sen ukon. Minä en muista se, mikä se on sen nimi, jos joku tietää, niin sanon, mutta se on aika sairas äijä. Ja kyllä, että niitä on vaikka mitään noita tarinoita noista. Mutta tuommoiset, ne on kaikista mielenkiintoisia, mitkä on tosi tapahtumia. Minkälaisia sitä pystyy ihmistä tulemaankin. Että... ja minkälaisia petoja sitä on, niin vappana tänäkin päivänä, mitä ei ole vielä saatu kiinni. Eikä tiedä, että ihmisiä häviää jatkuvaa, niin kuin Suomessakin häviää ihmisiä aika paljon. Kun Pieru Sahara. Että mistä sitä tietää, että kuka on, minäkin pystyn olemaan vaikka, mistä te tiedätte, vaikka minä olen sarjamurru. No en minä ole. En minä ole, mutta semmosethan ne monesti on, jota ei ikinä uskos. Mutta ei siitä sen enempää. Tosiaan se vapaa homma, niin se naapuri 11-vuotias poika, niin
mikä Pekka Niemi se olikka, niin ottaa yhteyttä, niin laitetaan vapaa uudelle omistajalle. Joo, ei tässä mitään. Kalavideota tuossa vähän vielä lähipäivinä julkaisen se jakso numero 19 ja siellä on draamaakin nyt, mitä joku kaipasi. Draamaa. Aina ei ole hyviä päiviä. Mahtuu, sekaan mahtuu myös huoli. Mutta ei mitään. Tämmösiä turinoita tällä kertaa. Lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä tähän.